Tänään mä lähdin tämmöiselle omatoimiretkelle tonne Valamon luostarin hautausmaalle, joka sijaitsee noin parin kilometrin päässä tuosta Valamon luostarista. Siellä on kaksikin kappelia ja niihin voi käydä ihan omatoimisesti tutustumassa. Sain siihen tuolta respasta avaimet sinne ja käyn siellä tutustumassa kappeleihin ja hiljentymässä. Katsotaan mitä siellä on edessä. Mä oon täällä hautausmaan luona ja tässä on tämä kappeli, mihinkä mulle annettiin avaimet tuolta respasta. Niin katsotaas, käykö tää avain nyt tähän oveen. Sehän meni siihen. Katsotaas, mitä täällä sisällä on. Eli täällä on tämmönen teidän ortodoksisen tavan mukaan ristinmerkkiä kumarretaan. Eli täällä löytyy tämmönen puinen kappeli. Tän näköinen. Tässä on heti ensimmäisenä pyhittäjä Herman Alaskalaisen ikoni tässä. Ikään kuin toivottamassa tervetulleeksi. Ja tässä lukee sitten, tässä lukeekaan. Tästä päivästä, tästä hetkestä, tästä minuutista, rakastakaamme Jumalaa yli kaiken, täyttäkäämme hänen pyhää tahtoansa. Sitten mä sytytän ortodoksisen tavan mukaan, niin mulla on tällaisia tuohuksia mukana. Ja mä tosiaan sytytän, mutta näissä pitää sit vaan olla tarkkana, että ei sitten, että sammuttaa tämän sitten lähtiessä tämän tuohuksen. Ja tuota, täällä on tämä vainajien pöytä, mikä on kaikissa ortodoksikirkoissa melkeinpä on tällainen, laitetaan näin päin, niin kaikille näkyy tämmöinen vainajien pöytä. Vainajien muistelupöydäksi tätä sanotaan, niin laitan siihen, sytytän tuleen. Eli täällä hautausmaan kappelissa mä oon nyt sytyttänyt täällä hiljentymistä varten muutaman tuohuksen. Ja huolehdin totta kai, että sammutan nämä sitten ennen lähtöä. Tämä on tämmöinen pieni kappeli. Täällä on alttari-ikonitkin on tuossa edessä. Ja pieni alttaripöytä näkyy olevan tällaisia pyhiä toimituksia. Varmaan pienimuotoisia toimituksia varten. Sitten mikä on täällä mielenkiintoista, niin täällä on tommonen kaunis vanha ikoni. Minun mielestä tämä on Pyhää Pietaria esittävä ikoni. Maalaus. Kuinkahan vanha lienee tämä? Näyttää hyvin vanhalle. Ja sitten täällä toisella puolella kappelia on sitten tällainen ikoni. Siinä on sitten jotakin se kuvaa siinä. En osaa sanoa mitä. Nyt mä sitten hiljennyn täällä vähäksi aikaa ja pysähdyn mietiskelemään ja rukoilemaan. Ja kohta mennään katsomaan minkälainen tuo itse hautausmaa on. Ja käynti tuossa hautausmaan kappelissa oli kyllä tosi kiinnostava ja nyt on tässä hautausmaalla ja tässä on sitten joitakin myös ihan julkistenkin hautoja, muun muassa kirjailija Pentti Saarikosken hauta löytyy täältä. Heti tässä kappelin edessä on pappismunkki Efraimin ja kuuliaisuusveli Andrei Peskovin haudat. Peskov oli tämmöinen munkki sieltä Konevitsan luostarista, joka siirtyi sitten tänne Valamoon, tänne uuteen Valamoon. Ja hänen hautansa löytyy täältä. Ja nämä on ihan siististi hoidettuja hautoja heti tässä edessä. Jatketaan matkaa eteenpäin. Eli ortodoksi uskonnollehan on tyypillinen tällainen hauta
merkki, tämmöinen puinen hautaristi, voisi sanoa, joita sitten voidaan koristella, niin kuin tässäkin näkyy. Täältä löytyy sitten nunnien hautoja. Niissäkin on tämmöinen puinen risti ja sitten tämmöinen kivilaatta, missä on aina kerrottu nunnan nimi sitten. Tässä on tämmöinen vähän harvinaisempi nunnan hauta. Tässä on tällainen ihan kivestä tehty tämä hautakivi ja risti. Niin se on täällä vähän harvinaisempi näky. Tässä on haudattu Jumalan palvelija Igumenia Arsenia. Sitten täältä löytyy tämmöinen oikein iso hautakivi, jossa on kaiverrettu tämmöinen teksti kuin Saata, oi Kristus, sinun palvelijasi sielut lepoon pyhiesi joukkoon. Tämmöinen hieno. Sitten tultiin tähän piispojen ja arkkipiispojen haudoille, niin täällä onkin sitten jo ihan kunnon isot hautakivet ja kaiverrukset. Ja tästä löytyy muun muassa Karjalan ja koko Suomen arkkipiispa Vaavalin hauta. Hän kuoli vuonna 1988 ja siinä on ihan tuoreet, hyvin hoidettu ja tuoreet kukat on siinä. Sitten tässä on Joensuun piispa Aleksi. Hänelläkin oma hautakivi ja sitten tämmöinen kuin Jumalan palvelija Igumeni Hariton. Hän toimi luostarin johtajana 14 vuotta ja hän kuoli vuonna 1947, niin hänellä on tämmöinen oma aidoin ympäröity tämmöinen muistomerkki. Ja sitten täältä löytyy vielä tällainenkin kuin Laatokan piispa Markuksen hautakivi. Hän on menehtynyt 1989. Suurin osa papeista ja munkeista on haudattu ihan tällaiseen tavalliseen hautaan, missä on tämmöinen puinen risti. Että hyvin tämmöinen yksinkertainen hauta heillä. Löytyy myös tämmöisiä hyvin erikoisia hautoja, tämmöisiä, missä on rakennettu tämmöinen pieni mökki tähän haudan päälle. Ja tämä on ilmeisesti vanhinta osaa tätä hautausmaata, koska tässä on niinku haudattu 40-luvulla ihmisiä. Niin täällä näkyy tämmöisiä pieniä mökkejä, että nämä on hyvin mielenkiintoisia. En nähnyt tällaisia vastaavia ja tässäkin on ihan tosi hyvin hoidettu tätä hautaa. Tässä on ihan tuoreet kukkaistutukset edessä. Ja tässä tämä on Jumalan palvelija Anna Postarevin hauta, joka hän on 2004 menehtynyt lähes reilusti yli 90-vuotiaana. Ja siinä on tämmöinen pieni ikoni siinä haudan edessä. Ja tosiaan tämmöisiä puurakennelmia täällä on useampi täällä hautausmaalla. Nyt me ollaan tässä kirjailija Pentti Saarikosken haudalla ja tässä on nyt sellainen erikoisuus, että täällä on näitä ihmiset tuo tänne jostain syystä jatkuvasti kyniä tähän hänen hautapaikalle. Ja Pentti Saarikoskehan oli tunnettu kirjailija Suomessa, joka vaikutti erityisesti 70-luvulla Suomessa ja hän oli tunnettu tällaisesta aika räiskyvästä tyylistä, jossa hän myös kritisoi aika paljon tämmöistä konservatiivista elämäntapaa. Ja mikä onkin sitten mielenkiintoista, niin Saarikoski oli kuitenkin hyvin kiinnostunut ortodoksisesta kulttuurista. Ja hän viettikin täällä Valamon luostarissa viimeisiä vuosiaan hyvin paljon aikaa täällä luostarissa. Ja halusi sitten tulla haudatuksi tänne luostarin omalle Valamon luostarin hautausmaalle. Ja Saarikosken kirjailijaperinne elää nyt tämmöisen kynien muodossa täällä ja minäkin olen varautunut ja päätän uhrata yhden kynistäni tänne Pentti Saarikosken haudalle, niin laitetaan se tänne näin.
Noin. Se on siellä. Ja täällä käy edelleen hyvinkin paljon ihmisiä. Juuri tuossa lähti seurue just mun edeltä pois. Niin varmasti tästä ei kynät lopu. Ja täältä löytyy myös pyhittäjä isä Johannes Valamolaisen hauta. Tämä pyhittäjä Johannes Valamolainen, hän oli tällainen skeemamunkki. Ja hänellä on tuossa ylemmässä valokuvassa tämä skeemamunkin puku päällä. Ja skeemamunkkeushan tarkoittaa sellaista, että on elämänsä loppuvaihe pyhittänyt täysin rukoukselle ja mietiskelylle. Ja skeemamunkit eivät Suomessa osallistu työntekoon, vaan he antavat lähinnä neuvoja ja syventyvät rukoukseen. Heidät on niin kuin vapautettu tästä työnteon velvoitteesta. Sitten täältä löytyy tämmönen ihan pieni tsatsauna vielä täältä hautasmaan perältä. Ja tämä tsatsauna on pyhitetty pyhälle Johannes Kastajalle, joka oli skeemaigumeen Johanneksen nimikkopyhä. Ja tämä valmistui vuonna 2006 isä Johanneksen muistoa kunnioittavin lahjoitusvaroin. Mennäänpäs katsomaan tänne sisäpuolelle. Tämä on hyvin pieni tsatsauna. Ja tässä on Herran edelläkävijän ja kastaja Johanneksen syntymä kuvattu tässä ikonissa, mikä on tässä heti kun tullaan sisään. Siinä on pyhä Elisabeth ja pyhä Sakarias ja pyhä Johannes. Pyhä Johannes on tässä vauvana kapalossa. Ja sitten täällä on Johannes Kastajaan liittyviä ikoneita, muun muassa tässä. Siinä on pyhä Johannes Kastajan ikoni. Ja tämäkin varmasti liittyy, tämä ikoni, Johannes Kastajaan. Katsotaan vielä, mitä täällä. Sitten täällä on vielä tämmöinen puuikoni, täysin käsin kaiverrettu puuikoni, todella upea. Upea tällainen käsityö. Sitten täällä löytyy tämmöinen yksi ikkuna ja sitten pieni tällainen, mihin saa noita tuikkoja sitten laitettuja tuohuksia. Että näin. Tähän päättyy nyt tämä hautausmaa kierros ja tämä oli siitä tosi kiva kierros, että tämä oli täysin maksuton ja ilmainen ja pääsi ilmaiseksi tutustumaan tähän kappeliin ja pieneen tsatsouneen ja näihin mielenkiintoisiin hautoihin. Tämä on ihan tosi tutustumisen arvoinen paikka.